Nyt se taitaa kuvata, kyllä. Joo! Niinkö tuossa pari viikkoa sitten laittelin tonne V-lokkaajien Facebook-kanavalle, että vois meikäkin alkaa näitä videologeja kuvailen, kun se on näköjään nykyajan rendi se sellainen. Kuule, minä oon 24-vuotias tamperelainen. No, sanotaanko 24-vuotias tamperelainen, niin. Joo, sitten tämmöstä V-logia alkaa tekeen. Tässä ekalla videolla vois varmaan sitten niinkö esitellä vähän niinkö tätä omaa ittiä. No, Oulusta muutin 2011 Tampereelle. Töissä en oo. Kaimaasta vähän niinku tämmönen nykyajan nuori, joka ei tee yhtään mitään. Musiikkia on tullut tehtyä. Sitä hip-hoppia. Siitä nyt on ollut vähän pitempi tauko. Lätkää tulee seurattua aika tiiviisti. Kavereiden kanssa hengailua. Viikolla tulee käytyä semmosessa nuorten päivätoimintakeskuksessa, koska ei varmaan kaikki nyt niinkö haluais alkaa haukkumaan, kun ei töitä tee. Mutta siihen ei ole aina vaan valmis. Ja varsinkaan kun ei ole se oma ala löytynyt vielä, että eikä se tässä pikkuhiljaa löydy, että meikäkin varmaan luokitellaan näihin niin sanottuihin sossupummeihin. Niin. Silleen. Tosiaan musiikkia on tullut tehtyä, mutta nyt siitä on vähän pitempi tauko ollut. Ehkä se oli vähän semmonen niinkö kokeiluluontoista juttua. Mutta en mä ikinä sitä sulle pois, että niinkö joskus taas alkaisi tekemään kunnollaista musiikkia. Sitä tuli vähän sille vakavissaan tehtyä, koska parikymmentä keikkaa tultiin heitettyä äijien kanssa ja pari omakustainen levyä julkaistu ja silleen, mutta en mä ite tykkäsin tehdä sitä, että mulla oli yksi vitu haile, mitä muut aatteli siitä, mitä mä teen. Että ei silleen niinkö oo tullut silleen ajateltua, että sitä olisi niinkö vois työksikin tehdä. Ehkä unelmaduuni olisi semmonen niinkö valo kautta ääniteknikko, studioäänittäjä. Että ehkä sitten joskus keikkahommina sitäkin on kyllä tehty, mutta nyt ei ole tullut soittoa, että lähdekö roudaamaan ja silleen, mutta aina välillä. Joo, mitäköhän muuta sitä tässä voisi kertoa. Tosiaan tamperelainen äijä ja silleen. Kaittaa oli tällainen esittelyvideo. Tuolla on tilapainike. Kommentoikaa ihmeessä, miten tämä ensimmäinen logi tuli tehtyä, että mitä olisi voinut kertoa enempi ja sille, että 24-vuotias jätkä on ja tykkään kalastaa, mettästää, seurata lätkää, olla kavereitten kanssa. Se on moro.